Hyvät ihmiset, olemme Varsinais-Suomessa Loimaalla perinneharrastaja Matti Merran sahalaitoksella. Laitoksen sydämenä sykkii tämä kone, Lahden rautateollisuuden valmistama kehäsaha, eli tutummin raamisaha. Ja tässä Matti Merta itse ryhtymässä tällin tekoon, eli asettamaan sahaa työkuntoon. Terät ovat jo paikoillaan, Matti mittaa ja säätää niiden kaltevuutta. Terien ala- ja yläpäähän asetetaan ja kiristetään mittakapulat, joilla säädetään sahatavaran koko. Tänään haapatukeista sahataan 32 millistä tuppeen sahattua lautaa ja 7x7 tuumaista pelkkahirttä. Vielä mitataan sahan terien suoruutta sahaussuunnassa. Sen jälkeen terät kiristetään ja edestakaisin liikkuvan kehän kelkka öljytään. Se on tosi jäykkä, se keidin oli, sanottiin semmoinen. Tälli on tehty ja portti suljetaan. Tältä näyttää syöttöpäässä. Sahuri ottaa kuljettimelta haapatukin radalle ja ajaa sen liki sahan suuta. Sitten raami pannaan käyntiin. Kuten huomaamme raamin alta, se toimii hihnan välityksellä sähkömoottorilla. Käynnistetään vielä syöttörullat ja sen jälkeen sahaus voi alkaa. Kun haapa on varmasti sahan hampaissa, sahuri päästää siitä irti ja lähtee noutamaan seuraavaa puuta. Tältä näyttää vastaanottopäässä. Kuljettimet ja apumiehet lajittelevat tavaran. Pinnat kulkevat omaan pinoonsa. Toisella puolella pelkkäaihiot tippuvat kuljettimelle, josta ne siirtyvät pyöräkuormaajan syliin ja edelleen takaisin syöttöpäähän seuraavaa sahauskierrosta varten. Raamin alle kertyvä puru viedään ruuveilla ja mattokuljettimella peräkärryllä. Ja sitten hoidellaan pelkkäaihioiden toiset posket. Tällaiset kehäsahat olivat satoja vuosia Suomen teollisuussahojen tärkeimpiä sahakoneita. Vasta viime vuosisadan jälkipuoliskolla sirkkelisahat alkoivat syrjäyttää niitä. Monet vannovat edelleen raamisahan tuottaman tavaran laadun ja mittatarkkuuden nimiin. Siinä sitä nyt on, valmista pelkkahirttä ja kertyipä 32 millistäkin. Näin se kävi vanhaan malliin vielä keväällä 2025.